puoleen väliin astikka. No tuolla on aika hyvä tommonen merkki, mikä tuolla on tommonen pompula, mikä toi jonka tommonen pinkki, niin juoksette siihen semmoista äskeistä hölkkävauhtia ja pysähdytte sinne. Ja hetken päästä, niin kun kaikki on pääsee sinne, otetaan tuohon vaikka, että ne, ketä on kokenaampia juoksijoita, niin vaikka eturiviin ja tehdään useampi rivi siinä. Ja menette tonne asti, kun kaikki pääsee, niin käännytään. Ja tuutte vähän kovempaa, rennommalla ja kovemmalla vauhdilla takaisin. Ei mitään hurjia vauhtia, vaan selkeästi se hölkkävauhtia ja kovempaa vauhtia. Käytetään käsiä rennosti. Älkääkä miettikö liikaa niitä vielä. Tehkää siihen sillä tavalla, että on onni. Siihen vaan riviä, että pääset tonne ja odotatte niin kauan kuin kaikki on. Tehdään muutama rivi siihen. Ja täällä on koko rata käytössä, ettei ole mitään väliä siitä. Ensimmäisen rivi voi vaikka lähteä ja siitä ja seuraava rivi ja sieltä vaan menemään näin. Kaikki kun pääsee sinne, niin pieni hetki ja käännös ja kaikki on vaan, niin tuutte vähän reilumpaa vauhtia takaisin. Hyvä. Juuri näin. Haetaan ensin sitä. Se on jo tässä vaiheessa ensimmäisen kerran sanottuna, että juoksutekniikka kehittyy parhaiten rennolla kovalla juoksulla, ei hitaalla juoksulla. Se siirtyy myöhemmin sinne hitaisempaan hölkkävauhtiinkin, mutta pätkiä, rentoja, kovia, kovahkoja pätkiä, mitä normaalisti ei juokse, niin sillä se kehittyy. Eikä tarvitse kenenkään opettaa teille niin kuin siinä vieressä, kun te teette semmoisia pätkiä vaikka omalla pitemmällä lenkillä, pieniä pätkiä, onko se 100 metriä vai 50 metriä, ja vaikka kävelee sen jälkeen niin se kehittyy, se elimistö itse korjaa niitä semmoisia turhia asioita sieltä pois. Aina sitten on hyvä, kun joku katsoo vähän päältä ja vaikka videoi, koska omaa kehoa on tosi vaikea hahmottaa sillä tavalla, ennen kuin näet sen sieltä, ai se meni noin. Ja jos korjataan vielä jotain, niin miltä se sitten tuntui, kun se näytti tuolta sillä tavalla. Mutta sillä se menee. Mä itse käytän omilla valmennettavilla juoksijoilla niin tuommoista määräintervalliharjoittelua. Niin ne saattaa juosta 20, 30, 40, jopa 50 kertaa 100 metriä harjoituksensa. 30 sekkan tai 45 sekkan palautuksella riippuen siitä, että haluanko mä sen sillä lailla, että se on aerobista vai sitten vauhtikestävyysalueella. Yleensä sitä aerobista. Ja se on sitä hieromista edes takas. Rentoa, kovaa vauhtia, jolloin se siirtyy koko ajan siihen. Se on yksi parhaita lääkkeitä, ja tehdään hirveän määrä toistoja pätkissä. Ja koko ajan sen 100 metrin ajan tai 30 sekuntia tai 20 sekuntia, mitä sitä tekeekin, niin koko ajan sä pystyt miettimään sitä. Jos sä lähdet pitkälle lenkille niin todennäköisesti käy niin, että jossain vaiheessa kun olet hetken aika juossut, niin ajatukset menee johonkin muualle. Niin kuin välillä pitkällä lenkillä yleensä on mukava ollakin, että on omissa ajatuksissa saisi kuunnella vaikka musiikkia tai luonnon ääniä tai mitä tahansa, ettei tarvi koko 10, 20, 30 ajatella ihan koko ajan sitten ottaa niitä sitten pätkissä. Ja vielä käsiin, otetaan suuren kerran, mutta nyt tehdään semmoinen kokeilu ihan pirruut taas. Juoskaa samaa vauhtia tonne. Ja pistäkää kädet tänne
taka. Eli juoksette niin sanotusti ilman käsiä. Käsien tätä, mitä äsken tein. Kädet selän taakse ja samalla vauhdilla tonne. Mä tulen sinne päin. Lähtekää ihan samalla lailla. Sama vauhti kuin tulitte täältä, että vähän rennompi ja kovempi vauhti. You understand nothing what I say? Yes. Miltä se tuntuu, kun ihan poikittain mennään? Ei edistä juoksu yhtään. Niin, sieltä tulee. Sitten tulee semmoinen ei-rauhoto ja mitä pitempi matka ja mitä kovempaa ja mitä enemmän siihen tulee semmoista sivuheiluntaa. Se on ihan kuin ei-numista silloin. Niin, mitä enemmän sitä tulee, niin se vie energiaa ihan hirveästi, kun sä olet. Ja se myöskin aiheuttaa sitä, että jos pantas viivan päälle juoksemaan, niin todennäköisesti siinä olisi tämän laatusta se meno. Menosi. Se ei ole mikään hyvä tunne. Nyt mä menen tuohon suurin piirtein puoleen väliin. Nyt juoksette sillä lailla, että menee kädet juoksun suuntaan, mitä normaalisti teittekin. Hei, aika hyvin teillä kun katteli tuossa noin, niin ei teillä ollut semmoista sivujuttua, mutta niitäkin näkee paljon, että menee niin kuin paljon sivuuttaan ja kyynärpäät on tuolla ja muuta. Juoksun suuntaan rennosti. Ja samaa vauhtia menette minuun astikka. Ja kun pääsette mun kohdalle, niin ette mitään muuta ajattele siinä, kun lisäätte liiketiheyttä käsiin. Eli käsin kun menette sitä vauhtia, mitä tonne päin menitte, kädet tekee sitä työtä. Ja sitten kun olette mun kohdalla, niin lisäätte vaan liiketiheyttä käsiin, niin katsotaan mitä tapahtuu. Vedäkää vaikka tänne päin takaisin.
Hyvä, niin. Joo. Loistavaa. Mitä tapahtui, kun lisäs käsin vauhtia? Vauhti meni kovempaa. Niin, juuri näin. Hyvin yksi. Tässä huomaa, kuinka suuri merkitys käsillä ja sillä yhteydellä on niin siihen, kun lisäät käsin vauhtia, niin jalat seuraa perässä. Jos olette niin kuin huomannut tuolla urheilukilpailussa, niin valmentajat ihan niin kuin muuten vaan huutele sieltä, verä käsillä. Niin, se johtuu siitä, että käsiä kun käyttää. Pikajuoksussa, jos katsotte, kun ne lähtee, pikajuoksun lähtee, niin kuinka voimakas se käsien käyttö on, kun ne lähtee. Ja saa jalat mukaan. Sama juttu silloin, kun alkaa väsyttää. Haluatte vielä ottaa vähän vauhtia lisää, kun teette sitä vauhdillista tulosta sinne. Niin mieti käsiä. Kun olet väsynyt, niin lisää se mieti käsi, vedä käsille. Jalat tulee vielä. Ei sekään loppuun asti tietysti kanna, kun se sakkaa, niin sakkaa. Se on ihan varma, mutta se pysyy pitkän aikaa vielä, kun jaksaa olla. Ja samoin tehdään sitten niin sanottu loppukiri. Se alkaa käsistä. Ja kun ajatellaan, että nyt mä lähden tuosta kaverista ohi tuon takakaarteen jälkeen tuolta noin, niin lähdet vetään käsillä, niin jalat seuraa perässä. Sitä pikkasen voi tehostaa sillä, että lyhentää sitä ensin sitä askelta ja liiketiheyttä lisää siihen hirveästi. Niin sitten taas, kun se on muutaman tehnyt siinä hetken aikaa 10-15 metriä, tulee niinku uusi kiihdytysvaihe, niin sitten voi taas mennä siihen normaaliin juoksuun.